Tepi viime viikko oli joukkueelta nappisuoritus niin tuloksellisesti kuin pelillisesti. Siihen voi varmasti olla tyytyväinen. Oli kiva palata peleille ja oli ihan hyvät pelit siinä, niin saatiin hyvin tehty maaleja ja pelattiin ihan hyvin joukkueena, niin oli kiva pelata. Joukkue tosiaan osoitti viime viikolla, että se pystyy venymään tärkeillä hetkellä ja samaa vaaditaan tässä tällä viikolla, kun tulee loppuviikosta 3 peliä 4 päivää. Joo, tällä viikolla todella tärkeät pelit ja kamppailu on tiukkaa tällä hetkellä siellä sarjataulukossa, niin on kyllä iso viikko tulossa ja vaaditaan kyllä tosi hyvää onnistumista joukkueelta ja hyvää henkeä ja hyvää jaksamista. Keskiviikkona Nordicsella toistaiseksi kauden tärkein peli IFK:ta vastaan. Lähtökohdat ei voisi olla paljon kutkuttavammat. No ei, tasapisteessä ja vikapeli siellä, niin siinä on todella kova 6 pisteen peli, että sinne niin sitten hyvällä asenteella hoitamaan sitä. IFK on lyöty jo 3 kertaa tällä kaudella. Onko noissa aiemmissa peleissä ollut jotain sellaista yhdistävää tekijää, miksi niitä vastaan palattu niin hyvin? No ainahan se on hauska pelata IFK:ta vastaan ja hyvä fiilis tulee, kun pelataan niitä vastaan. Että varmaan isoin asia on ollut sellainen henki, mikä ollaan saatu niihin peleihin. Ja joukko on ollut kaikki mukana siinä hommassa ja sitä kautta ollaan saatu voittaa. Sä kun oot Nordicsella pelannut vuosikaudet, niin mihin IFK:ta vastaan pitää siellä iskeä? No alussa varmasti yrittää tulla kovaa, että siihen pitää vastata heti ja saada kiekko sinne niiden päähän ja sitä kautta saada kiekkoa maalille ja vähän kärsyttää niitä, niin saadaan vähän niidenkin pelistä pois siitä omasta. Kiitoksia. Kiitos.